Tervetuloa uuden videon pariin. Tällä videolla olisi tarkoitus asentaa tämmönen varman ilmalämpöpumpun alle tarkoitettu sulatusveden ohjain. Itse ostin tän Hammerista. Maksoo 40 vuonna 2024. Tää on tosiaan varmaan tämmöstä puolimillistä taivutettua terästä ja tää on kalvanoitu pinta. Eli mielenkiintoista ensinnäkin nähdä, että kuinka pitkään tämä sitten säilyy tässä käytössä, eli milloin alkaa ruostumaan. Paketissa tulee tosiaan mukana tämä ohjauskaukalo ja sitten 2 alumiinista tällaista kannatinta, mitkä tulee sitten tonne seinään kiinni. Täällä on toisessa päässä toiset pienet esiporatut reijät, mutta sitten tähän, mihin toi pelti pitäisi ilmeisesti ruuvien määrästä katsottuna tulla kiinni, niin tässä ei ole mitään esireikiä, eli siihen todennäköisesti tarvii sitten vähän porakonetta. Et tästä tulee mukaan kyllä 8 tämmöistä kateruuvia, missä on toi niinku itse porautuva kärki. Eli periaatteessa näillä pitäisi saada kyllä tosta läpi. Mutta yleensä se on suht paljon helpompaa, jos siinä on esiporattu reikä. Mutta tosiaan ei muuta kuin lähdetään asentamaan. Eli ensiksi voitaisiin vähän mallata tätä tonne. Eli karkeasti jotenkin tälleen se tulisi tohon sitten. Eli sitten kannakkeet. Ne tulee tonne itse asiassa aika taakse. Ne tulee tosiaan tonne aika taakse, mutta se ei nyt sit periaatteessa haitata tätä asennusta. Kokeillaan tässä ensin tehdä tälleen nämä esireijät tähän. Joo, nätisti tää alumiini kyllä porautuu näillä kärjillä. Noniin. Tässä paketin mukana ei sit tosiaan tule mitään ohjetta, eli asennus voi olla sen mukainen. Mä ehkä jostain syystä haluaisin nytten laittaa tän tässä vaiheessa kiinni tähän. Periaatteessa tähän on niinku varattuna 2 ruuvia, eli etu- ja takapäästä sitten. Näin päin tämä asennus olisi paljon siistimpi, sille että tämä tasainen puoli jää ulospäin. Mutta sitten tonne on aika vaikea saada sitten noi ruuvit kiinni seinään. Ja sitten metallin ja tämän kannattimen kiinnitys sitten sen jälkeen, kun tämä on laitettu seinään kiinni, on lähes mahdotonta, koska tuolla ilmalämpöpumpun alla on tosi vähän tilaa. Mutta mä varmaan teen silleen, mulla on varmaan tallissa jatkopala tohon porakoneeseen. Eli mä pistän tähän semmosen suunnilleen joku 30 senttisen jatkopalan, jos löydän. Ja veikkaan, että sillä lähtee aika hyvin tai saa ton pistettyä nätisti. Ei tää mun jatko ollutkaan kuin ehkä 15 senttiä, mutta eiköhän tää riitä. On se kohtuu pitkä. Mä teen nyt silleen, että mä toisen pistän tonne valmiiksi kiinni. Ja sitten mä pistän ton toisen tohon suoraan peltiin kiinni ja sitten tää toinen niinku tukee ja sitten katsotaan miten tää onnistuu. Näin, ja sitten se tulee tänne jonnekin sopivaan kohtaan. Jätetään tuolla takana tähän väliin silleen puoli sentti, joku semmonen, niin sitten sinne mahtuu sitten väliin toi ruuvin kanta sitten vielä. Toi on varmaan hyvä. Sitten yrittää suht suoraan, mutta ei sille nyt niin väliin oo. No, siellä on ensimmäinen. Ei pahakaan. Sitten tätä voi pikkusen periaatteessa ottaa tuolta seinästä irti. Varmaan jotenkin tälleen sitten voisi asemoida sen tohon. Elikkä sitten pitäisi toi porata tohon kiinni. Mä täältä nyt otan
mitan seinästä, että kuinka paljon mä haluan sen jättää tuolta seinästä irti. Tommonen 9,5 senttiä korkeasti. Eli suunnilleen tommonen etäisyys. Ja sit pitäisi jotenkin saada tää kiinni. Otan nyt tän jatkopalan tästä irti, koska tulee tukevampi ja helpompi työskennellä. Saas nähdä. No aika nätisti. Ja nyt tosiaan tää ruuvi tulee täältä noin 8 milliä pitäisi jättää tälle sitten tilaa tonne alapuolelle. Sitten tässä johonkin sopivaan kohtaan sitten toinen ruuvi. Itse asiassa tää meni nyt just väärinpäin. Se piti tulla tuolta päästä se 9,5 senttiä yli. Eli tähän nyt merkki. Ja sitten se merkki suunnilleen pitäisi tuolla sitten peittyä ja jäädä just näkyviin. Noin, eli suunnilleen näin. Nyt kun mulla kerran toi reikä tossa on, niin mä nyt varmaan tän laitan siihen ja sitten toisen laitan sitten tänne vielä edemmäs. Ja sitten vielä toinen tuohon. Tuli komia. Sitten tonne ne ruuvit valmiiksi. Noin. Joo, nyt kun tässä kattelen, niin ei sinne oikeastaan olisi tarvinnut mitään rakoa jättää, mutta ei se varmaan pahaa tee, että siellä on pieni rako kuitenkin. Jos sattuu jotain värähtelyä, vaikka tulee tosta ilmalämpöpumpusta. Sitten pitäisi tonne päästä jotenkin kiristämään. Se on niinku lähes valmis nyt sitten. Sitten toinen pää kiinni. No niin, en nyt lähtenyt tuota toista puolta irrottamaan tuolta, mutta mä luulen, että tämä ehkä voisi onnistua tässä. Noin. Vihdoin. Olisiko sitten viimeinen helpompi? Noin, ja sit seinään. No niin, taisi mennä reikiin. Sitten kiristys. Noin. Noin. No niin, tässä se nyt on asennettuna, eli se on pikkusen tämmönen heiluvainen, ei kovin tukeva. Kyllä se nyt tässä pysyy luultavasti ihan hyvin, ja siihenhän ei tule muuta kuin se sulamisvesi. Et kunhan se ei pääse jäätymään ihan pahasti, niin sitten mä luulen, että toi kyllä tulee kestämään. Et nyt sitten se jääkasa alkaa muodostumaan tähän johonkin. Eli täytyy vielä katsoa, jos siihen joutuu jonkun virittelemään. Mä oon kans miettinyt, että jos tuolta vetäisi jonkun sulatuskaapelin ja ohjaisi tonne reunaan päin. Et mulla ei tossa kulmassa satu olemaan rännikaivoa. Mä oon kyllä miettinyt jossain vaiheessa, että sinne pitäisi laittaa ränni ja sitten rännikaivo. Mutta se on sen verran iso työmaa, että ei ole ihan ykkösenä työlistalla. Mutta tosiaan sulatuskaapeli ja sitten sen ohjaisi tonne jollain putkella sivuun päin, niin se voisi olla hyvä. Eli tämän ongelma itsellä on se, että tämä on täällä tallin takana. Eli tänne ei tule talvella tehtyä lumitöitä. Eli se on vähän raskasta tulla sitten tänne aina tekemään hommia. Et se, että mitä tähän voisi vielä ehkä miettiä, olisi laittaa joku
joku levy, joku juttu tähän. Semmonen, mistä sit sais esimerkiksi kipattua sen jääkuution pois. Et yhdessä vaiheessa mulla oli tässä muuttolaatikko alla ja sitten mulla on ollut tässä pulkkaa alla sun muuta. Niistä saa aika hyvin sitten kaadettua sen pois. Mutta sitten välillä se unohtuu ja sitten se voi jäätyä tonne kiinni ja semmoista, että sellainen sulatuskaapeliviritelmä voisi olla hyvä. Mutta sitten siinä on myös se, että se voi kuluttaa aika paljon virtaa sitten talvella, kun se tuossa pöhöttää koko ajan. Mutta mä vielä pistän tähän videon loppuun sitten, että miten tämä toimii talvella. Yritän ottaa siitä jonkunlaista videopätkää. Mutta tällä videolla ei sitten tän enempää, että kiitos, että katoit. Pistä kommentti alas, että aiotko hommaa tämmöisen vai mikä viritelmä sulla on. Olisi mielenkiintoista kuulla, että millaisia viritelmiä muilla on. Mä tiedän, että aika moni on tehnyt kaikenlaisia viritelmiä tähän hommaan. Mutta tosiaan, pistä tykkäys tulemaan, tilaa kanava ja ei muuta kuin nähdään ensi videon parissa. Se on moro!